Hyvää päivää ja tervetuloa tänne ei niin aurinkoiseen Harjavaltaan. Ollaan saatu testiin paljon toivotut ja myöskin sitten Oulun työstökeskuksen kanssa heidänkin kiinnostuksestaan heti ensimmäisten joukossa niin näitä erilaisia hybridipönttöjä sieltä. Meillä on 100 millinen ja 150 millinen ja vähän eri halkasijoilla ja käydään niitä tuossa kohta läpi, mutta ammutaan nyt ensin perustasoa. Viimeksi ei otettu videolle sitä, kun sanotaan, että sen löytäminen kesti meillä aika kauan viimeksi, niin nyt se löytyy aika äkkiä, kun tiedettiin mitä tehdä, niin otetaan ihan videolle siitä. Yksi laukaus saatiin tänne, mitta siitä, niin otetaan nyt ainakin pari vielä, että saadaan niin kuin se perustaso ilman jarrua. Sitten otetaan verrokiksi sinne tuo Botnia Maxi, mikä viimeksikin ammuttiin, ja sitten testataan samaten Oulun työstökeskuksen oma suujarru. Löytyy täältä meiltä, niin ammutaan se ja sen jälkeen siirrytään noihin pönttöihin. Yes. Lähtee. .470. Pas sinne 821 nopeus. 821. Yes. Eli nyt tosiaan tällä kertaa mitataan vauhditkin, se jäi myös viime kerralta pois. Niin katsotaan ihan mielenkiintoista, onko toi vauhdien mittaus turhaa vai onko sillä joku korrelaatio. Niin. Just näin. Koska mitä yksinkertaisemmin me saadaan nämä, niin aina kivempiin. Ei viitti viritellä turhia. Lähtee. Nyt jouduttiin itse asiassa tällä kertaa niin jouduttiin vaihtaa, ei saatu sakon rangea, niin tämmöiseen Cellier ja Pellotin 9,1 grammaseen 6,5 Creedmooreen. Tää oli ehkä hitusen halvempaakin. Joo. Mutta luodin paino on nyt 9,1 grammaa, viimeksi oli 9,3. Ollaan siellä niin kuin samassa haitarissa ja ammutaan kuitenkin se perustaso, mihin verrataan, niin ei ole tavallaan merkitystä. Yes. Ja sitten lähtee. Siinä oli selkeästi enemmän ytyä niin kuin rekyylin puolesta. 448. Ja 821. Yes. Sitten meillä on tuo perustaso. Siitä pyöritään semmonen 460 milliä ja sitten tulosten pitäisi olla paljon suurempia, mitä enempi rekyyliin häviäämättä. Jep. Ei ainakaan äkkiseltä ollut korrelaatio tuossa vauhdissa. Kun tuossa oli kaksi samaa vauhtista aika paljon. Ei, kyllä varmaan niin kuin enemmän eroja tulee tässä penkissä, mutta siksi ammutaan muutama laukaus, että saadaan keskiarvo siitä. Ja kyllä ne ammuttaisi huomaa aikalainen tulokset, mitä me tässä ollaan saatu. Jep. Ja Botnia. Lähtee. Kyllä se muuttaa aika tehokkaasti ääneksi ton rekyylin. 8. Vittu väärä kello. Mä ihmettelinkin, että onpas nyt hasardimitta tulla. Eli 1153. 1141. Ja 817. Tässä oli kuule ihan selkeä suunta. Mut. Vaihdetaan tuohon työstökeskuksen jarruun. Jep. Pitääkö lipastaa välissä? No lipastaa. Ja tää työstökeskuksen jarru, niin tää on tosiaan 30-reikäinen. Ja tästä on nyt, en mä tiedä vaikuttaako se tähän, mutta sanotaan nyt, että kaikki nämä säätöruuvit on otettu irti, ne kaikki 3. Eli tavallaan tuo niinku downforcea mahdollisimman paljon. Joo. Joo, se meni kyllä niin päin. No.
Joo, lähtee. Yhdeksän 40 tasa. Yhdeksän 6 6. Ja 8, 17. Yes. Sitten me päästään oikein pihviin. Onhan tämäkin osa sitä pihviä tää jarru, mutta... Elikkä lähdetään liikenteeseen. 6,5 millinen pönttö, 100 millinen ja 6,5 jarru siellä päässä. Eli tää on niinku nyt tehty periaatteessa niinku tähän pyssyyn. Kyllä. Sitten me testataan sen jälkeen sama pönttö, 30-kaliberinen jarru, sama pönttö, 93 jarru. Sitten käännetään tilanne toisinpäin, eli meillä onkin 93 pönttö ja siihen 6,5 jarru. Sitten meillä on siihen 30 jarru ja sitten se 93 jarru. Ja katsotaan, että mitä eroja me saadaan sillä, että meillä muuttuu jarruhalkasia ja pöntöhalkasia. Ja missä on niinku suhteessa paras rekyylin poisto. Et äänenpainettahan me ei pystytä nyt mittaamaan, koska sen mittaaminen on aika tavattoman kallista. Niinku luotettavasti. Mutta voidaan korvakuulolla vähän sanoa, että mitä eroja löydetään. Jarru taitaa olla nyt väärinpäin. Onko? On. Kato peru. Jes, eli jarrussa on selkeästi portit on ylöspäin enemmän auki kuin alaspäin, niin ei pöllähdä maa ja tulee pikkusen sitä alastyöntävää voimaa pienen. Kyllä. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että miten vertautuu. Botnialle ei tulla pärjää, se on pommin varmaa, mutta miten vertautuu omaan Niin kyllä. Oulun Ja varsinkin sitten toi 30, niin sitten on niinku... Niin. Mut katsotaan, lähtee. Oho! Oho! Nyt olen yllättynyt. 1053. Elikkä siis... Siis tosi hyvä. Oliko siinä nyt vähän reilu? Ei. 1033. Lähtöjä oli sitten, no joo, kirjassa ensin. Joo. Ja 823. 823. Yes. No se selittää sitä. Nyt tässä toimii just niin päin. Otetaanko jarrut nyt ilman? Otetaan ilman jarrua, joo. Mä ruuvaan tosta sen 30 jarrua, joo. Eihän tässä ole mitään pykäävää, että se pitää. Hei. No, katsotaanpa mikä on niinku jarrun vaikutus tossa. Ja äänestä nyt on hauska kuulla. Joo. Lähtee. Kyllä se moduli jotain tekee. Se tekee aika pisun paljon. 665. Ollaan niinku 641. Eli ollaan itse asiassa yllättävän lähellä sitä, että meillä ei olisi mitään suulaitetta. Kyllä. Siihen on matkaa tommonen 200 milliä. 8, Ja sitten taas jarruun on toiseen suuntaan matkaa jopa tähän Oulun omaan jarruun 30 senttiä. Sitten sillä, että me ruuvataan tonne päähän se mötikkä, niin siihen on 40 senttiä ja potnia on 50 senttiä. No niin. 30 jarru sitten seuraavaksi. Yes. Pistä sä jarru, niin mä lipastan. Tuolla on tuo ruodon pussi niin siellä. Joo. Ruodolle ihan vinkkinä vaan. Seuraavan maininnan, kun haluatte kanavalla, niin pussi ei maksa mitään. Kyllä tää lämpenee tää pönttö ihan selkeästi nyt. Varmasti joo. Joo, ei me sit päästetä mitään ihan mahdottomia. Ruodon logo menee nyt piiloon kyllä tuo. Ei päästetä siitä nyt ihan mahdottomia läpi, koska se ei ikinä äänenvaimentimelle tee hyvää. Et ammutaan tästä pöntöstä nyt vielä 6 laukausta ja
Joo, mutta toisaalta taas, että Sitten kyse pääsee jäähtymään. aika paljon PRS-käyttöön menee näitä, niin Joo, kyllä sen pitää se 12 laakia niin kuin nopeasti ammuttuna kestää. yes. Ja lähtee 1026. Tonni 14. ja 822. Jes. Hauska nähdä, nyt vaihdetaan sinne 93 jarru päähän, että mitä tapahtuu. Todennäköisestihän tässä nyt tasapainoillaan sen välillä, että kun jarrus reijän koko suurenee, rekyyli kasvaa, mutta ääni niin kuin ampujan korvaan pienenee. Ei tossa äkkiseltään kyllä huomannut. Ei tossa, mutta nyt se kasvaa niin paljon se reikä, kun siellä on 93. Ja sen verran, mitä Oulun työstökeskuksen kanssa juttelin, niin tuosta Traskia päästään 375 läpi. Ei kylläkään mitään H&H-mankumia tuommoinen pönttöön, mutta mullakin on semmoinen Raptori, eli 308 hylsy. Ajaisi siinä ihan asiassa. Jaha. Ja lähtee. On hiljaisempi ääni. Ihan selvästi hiljaisempi. 9, 8, 9. Mutta on selvästi enemmän näkyy. Joo, ja 9, 6, 6. ja 821. Odotas vähän, katsotaas. 8. Ja ääni, mikä nyt tulee versus 6,5 jarrulla tähän, on selkeästi pienempi. Eli, ja ei voida puhua edes samasta tontista siitä, että meillä ei olisi jarrumoduuli. Eli periaatteessa, jos sä haluat saman hyödyn kuin tämmöisestä tavallisesta suujarrusta ja tosi paljon pienemmän äänen, niin tää on nyt se kombo. Kyllä. Eli 93 jarru, 6,5 reikä pöntössä, niin vaimennus on täysin, rekylin vaimennus on täysin sama kuin 30 jarrussa, 6,5 pyssy. Ja mutta ääni on niinku merkittävästi ylös. Yes. Sitten päästään kokeilemaan 93 pönttö siihen 6,5 jarru. Tää on nyt se, mitä niin kuin minä ainakin odotan innolla. Ääni on varmasti kovempi. Mutta saadaanko me niinku ultimaattinen rekylin poisto? Päästäänkö lähelle pottia? Vai onko se rekylin poisto jopa pienempi? Katsotaan. Tämä meidän käy. 6,5 jarru. Ja lähtee. Ääni oli kyllä tähän mun mielestä niin kuin edellistä komboa ainakin selkeästi Oli kovempi. edellistä. 1050. Tonni 46. Ja 818. Siinä on itse asiassa keskiarvollisesti aivan marginaalisesti parempi varmaan. Tuo tonni 3341 ja tuolla on 46. Voi olla, että siinä ollaan ihan niinku just. Mutta käytännössä ei ole eroa. Ei ole mitään eroa noin. Joo, mutta tää on nyt niinku debunkattu Toi- tää teoria, mitä porukka on tosi jauhanut. Että. Joo. Ja minäkin olin sitä mieltä, että kyllä se näin varmaan on. Mutta mä insinöörinä pähkäilin, että ei ole. Vittu sä vaan arvasit, ei sulla ollut. Kyllä mä, Yli-insinöörinä. eikö niin, insinöörien mestarina. Joo. Alright, nyt on 93 pönttö ilman mitään suujarrumoduulia. Katsotaan mitä sen kanssa. Lähtee. Kuusi, 7, 6.
704. 826. Joo. Tässä oli nyt semmonen juttu, että tässä oli vähemmän rekyyliä kuin 6,5 pöntössä. Se on erikoista, mutta erikoisia on muutenkin tulossa. Joo. Nyt lähtee muuten paita pois, rupesi aurinko paistaa. Täällä on ollut ihan surkea keli tänään, tähän asti. Et jos pitäisi arvata, niin saadaan aika lailla samankaltaiset tulokset, mitä tosta, mikä oli 6,5 pöntöllä. No mutta jos olisi pitänyt arvata, niin mä olisin sanonut, että se 6,5 pönttö vie rekyyliä enemmän kuin toi 93, mutta toisin kävi. Niin kuin ilman mitään. Niin, joo. Että Oliko ne sisaret? kyllä niissä vaan vähän eroa oli. Joo. Tuommoinen 5 senttiä. Oho, no on se sitten. Lähtee. Nyt on mielenkiintoista. 1056. Tuhat. No, tossa. 1045. Paljon vauhtia. Oho, 827. Eli nyt on niinku 93 paketti paikalla Kyllä. täysin. Lähtee. Näytti, että liikkuu aika paljon. Tonni 10. Tuhat 8. Ja 821. Yes. Siinä oli about sama rekyyli. No olisi ehkä ihan vähän enemmän kuin 6,5 pönttö ja 30 jarru. Mutta ero oli pieni. Mutta siis selkeästi niinku 93 pönttö ja siihen ne haluamasi jarrumoduulit. Aina sen ammuttavan kaliberin mukaan. Niin Joo, ja nyt täytyy vielä katsoa se. budjettiratkaisu. Ja niin, että nyt tää 150 niin, pönttö. koska elikkä nythän meillä on myöskin uskomus, että tää lyhyempi niin, ja Va- jarru vie, niin kuin vaimentaa enemmän. Kyllä. Eikä ainoastaan meillä, vaan se uskomus Siis- on niinku yleinen uskomus. Niin kuin rekyllistä puhuttaisiin. Niin. Ääntähän nyt, mä veikkaan, että no se kuulee sit, mutta veikkaus on taas, että ei korvakuulolla voi sanoa. Ei varmaan. Mutta annetaan vehkeitten jäähtyä, tää nyt Joo. vähän lämpöistä. Jees, mutta nyt ei ole mitään jarrua, niin 150 pönttö ja lähtee. Ääni on hiljainen. Oh, On tosi hiljainen pönttö. Ja näissä nyt se on 7, 9, 4. Kahdeksan, 13. ja 824. Vauhdit oli selkeästi kovimmasta päästä. Pönttö vähän nostaa, mutta rekyylin poisto on selvästi parempi kuin 100 pöntöllä ilman mitään. Siis ihan selkeästi parempi. Mitäs otetaan Harri veikkaus? Veikkaatko, että kumpi jarruttaa paremmin? Siis toi 150 vai 100 pönttö. Niin, nyt oli jarru. Kyllä mä veikkaan, että 100 vie voito. Katot. Mä en osaa. Nyt mun ainoat uskomukset on jo niinku tuhottu tällä reissulla. Niin mä en sano mitään. No niin, lähtee. Vähän liikkuu tää. 1071.
Ei se muutu mihinkään. 1,40. Joo. Laitetaan se tänne niin tämmöiseksi jokeiksi. Joo. No, Puhutaan pienistä eroista, mutta jarrutti paremmin kuin 100. Kyllä. Vaihdetaan sinne vielä se 93. Joo. Lähtee. Oho. 1000. Pidä paikassa. 1017. Yksi kuusi. Yksi kuusi vauhti. 825. 825. Se oli millin päässä siitä edellisestä, kun oli 100 vauhtia. Tuntuu, että tällä 150 pöntöllä toi vauhti korreloi enemmän. Joo. Tässä voi tulla lämpöväräily niin kuin aika paljon nopeampaa. Kyllä. Sillä lailla. No, se on oikeasti aika hotti. Joo, ei toi 100 lämmennyt niin. Ei. Mutta tehdään nyt sen vykspaukku semmonen, että ammutaan taas ilman mitään, niin katsotaan, että se matsaa siihen alkuperäiseen. Joo. No se on sieltä on. Ja 6,5 jarru. Joo. Noniin, nyt tää mun mielestä liikkuu vähän. Vittu kun jysähtää kun kuunnellut toista niin. Eikö se oo aika hyvä? 1160. Ja mitä se oli silloin aluksi? 1153. Se on ihan pikku linjasta. Joo. No worries. Tehtiin niinku tarkistusmittaukset vielä tähän loppuun. Ammuttiin alkupäätä ilman mitään potniaa. Sitten valittiin keskivaiheelta yksi tommonen jarru. Kaikki on niinku linjassa sen kanssa, eli mittatulokset on luotettavia ja dataa on saatu. Kyllä. Nyt seuraavassa episodissa sitten Harri pääsee tykittämään noilla vähän esteen päältä. Ei me ruveta näitä kaikkia mahdollisia komboja. Mut siinä se. Kiitos kun jaksoitte katsoa ja seuraavaksi Harrin ammuntapätki. Ja lähtee. No se ei paljon liikkunut ammuttaessa. Jes. Kyymeri, mitä se sanoo? Tää on jännä, tää on niin vaihtelevaa, että ekalla vaukauksella oli ihan ok toi ristikko, mutta sitten toisella se pomppaskin. Pyörihän kaikkikaan pyöri. No niin, Oulun työstökeskuksen jarru. Otetaan toi. Tää pomppasi selkeästi ylöspäin. Tohon viiva. Viiva meni rikki, otetaan tuohon toiseen viivaan. Tätä sampuu vielä. Joo, siitä. Kyllä tää on. No se ei paljon